Viimeiset testit menossa. Tässä on read-putkeen perustuva sensori, joka katsoo tuolta, että milloinka se pyörii ja kuinka nopeasti. Alhaalla on sitten muuntaja, jossa on 2 käämiä peräkkäin. Toinen antaa korkeamman jännitteen ja toinen hitaamman jännitteen. Tästä voidaan ottaa tämä toinen muuntaja pois kokonaan, koska tätä ei tarvita nytten. Se tulee poistumaan, eli tilalle tulee tämä. Ja nyt sitten täällä on tämä jalkapoljin, jolla saadaan polkastua nopeammat kierrokset päälle tällä tavoin, tai hitaammat kierrokset takaisin. Toisella polkimella voidaan sitten sammuttaa koko hösläkkä. Jos mä paan tosta isommat päälle, niin se lähtee saman tien täydet kierrokset. Ja mittausmenetelmä on tässä oskiloskoopilla. Selvä.